Joo, tässä on vähän nyt hankintoja, mitä on tullut hankittua, niin siinä on nyt rakennussarja Haaveles Pintu. Sieltä löytyy kaikki, millä pystyy sitten niin itse tekemään näitä heittopelloja. Siellä on karvo löytyy. Kalimmo. Saksia. Ihan kaikki tarvikkeet löytyy ja siinä on se, onko tämä nyt penkki, sidota penkki nimeltä. Nähdäänhän me tuosta etupuolelta mitä siinä. Sidota penkki, lankarulla pidin, sidota lankka, sakset, kartien alla pikaaliima, putkirunkoja. Vinrakon Jonker 6 väriä, Kimalle 2 väriä, Tinseli 6 väriä, Haukivarjeli 4. Joo, semmosia ruvetaan sitten rakentelemaan ja sitten siinä on vähän jikiosastoa taas niin täydennetty. Vertikaalia, Fishhunter teet, että siinä on tuosta valaakosta. Totta kai aina perinteistä vihreitä. Näitä männöitä, mulla on kaikki vihreät nyt loppu, että niitä on haavet jyrsinyt. Että minä en perukketa, en käätä. Tuossa jikihommassa, kun se vähän haettoo sitä touhua. Sitten on uusimpia näitä, mitä olen nyt hankkinut, niin Flying Fish Hunter. Eli tässä on jiki, tuossa on reikä. Tuossa keskellä. Ja siitä pujotetaan sitten tämmönen. Tullaan niinku siivet sille. Se on tosi hyvä se uinti. Tosi hyvä uinti. Kahtanut videota, niin se on hyvä. Ja sitten on tietysti vähän jikipäitä siinä ja tämmösiä. Täällä mennään tuossa eteenpäin. Ja siinä on sitten tämmöset. Keramax Super Cutters. Vaikka Google nyt kirjoittaa tuo, oikeastaan kaikki niin tämmöiset pehket. Näitähän nyt löytää Hongkongista, Motonetista. Mutta kun aina kysellä, että mistä löytää, niin eihän tuo vaikka Flying Fish Hunter tai Fish Hunter teette, niin Google vaan kirjoittaa, niin kyllä sieltä löytyy kaappoja mistä Suomi. Ja nämä on sitten ulkomaalta nämä Keramic Super Cutters. Eli nämä on keraamiset sakset. Tarkoitettu ihan niin kuin tehty tuohon kuitusiiman leikkoomissa. Semmoset on, ja sitten on tuossa vielä nuo kalapihit. Tämmöset hommoset, niin hommasin, että mä ei tarvii aina kaivella, vaikka vyölle soppaa mihin tahansa nyt tästä, kun laitto kiinni, niin ne on aina kääulottuvilla helposti, että ei tarvii ruveta mistä kaivelemaan. Semmosia pikkuhankintoja siihen. Päästään tuossa eteenpäin ja muita pitää ruveta heti testittämään millekin noita Flying Fish Huntereita. Se on mielenkiintoinen, sillä on. Ne ei kahtanut netistä, niin siihen kyllä ottaa. Ne ei niin hauki kuin kuha ja sun muut etööket. Mutta ei mitään, tämmösiä tällä kertaa ja näitä ruvetaan tosiaan sitten sitomaan. Niistä tullut videoita. Ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.